Se on Evilstö ja Pikku Herkko. KCMD Mafia. Mafia, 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 mafia. Propsit joulupukille ja tontuille. Ja joulumuori, älä enää soittele mulle, mä oon varattu. Evilstö on joulupukki ja Pikku Herkko pukin apulainen. Kun pojat pamahtavat savupipusta sisään, on luvassa joulu hieman erilainen. Pikku Herkko kaataa kuusen, kun ei näe eteensä lakin alta. Kun pukin asut oli loppu, vuokraamosta näyttää stö apinalta. Herkko nostaa kuusen ja lähtee hamuramaan joulupöytää kohti. Syönkö piparkakkutalo vai joulutortut, Pikku Herkko pohti. Sillä aikaa nopea refleksistö tekee selvää pöydän antimista ja kiipeää katolle katsomaan, onko porot kiinni vielä lautas antennissa. Sieltä Petteri punakuono, huikka ei mitään hätää. Löydettiin katto latteen välistä stässi jäkälää. Suivaantunut pieni Herkko odottaa Stöötä piilossa joulukuusen takana. Stöön astuessa sisään heittää niin ja tyylisesti heittotähti tortulla. Tähden muotoisilla pipareilla ja vahingossa Lapin puukolla. Mutta onneksi joulupukki on tunnettu pehmustetusta mahasta. Puukko osuu siihen ja yksi torttu suoraan suuhun. Ei hassumpia, sanoo Stö kun maistaa luumuun. Ei itkeä saa, ei meluta saa, joku voi tulla ikkunan taa. Evilstö jo matkaan käy, vaan ei Pikku Herkko näy. Nyt nimien kirjaa merkitään taas, kuuma vai kiltti ajatelkaas. Evilstö jo matkaan käy ja Pikku Herkkokin löytyy. Ei itkeä saa, ei meluta saa, joku voi tulla ikkunan taa. Evilstö jo matkaan käy, vaan ei Pikku Herkko näy. Nyt nimien kirjaa merkitään taas, kuuma vai kiltti ajatelkaas. Evilstö jo matkaan käy ja Pikku Herkkokin löytyy. Nyt Pikku Herkko taas rauhassa pajautti joulukuusen. Sai mantelin ja lahjaksi hiusverkon aivan uuden. Stön isoin paketti on avaamatta, mutta jaksaa odottaa. Veikkaa pöytä, lätkää autorataa taikka stiigaa. Tsiikaa sanoo punasilmä Herkko, osoitan ikkunasta taivaalle. Helvetti sanoo Stö ja näyttää sormimerkkejä kilpailijalle. Toinen pukki siis, mutta kumman haluisit jouluksi kotiin? Aina yhtään viihdyttävän Stön vai naapurin äijän juoma teidän munat otiin. Evil ei siihen paskaan koske, eikä koske Herkkokaan. Tislaa sattumat pois luumukisselistäkin hiusverkollaan. Ja siitä minä kutsuisin palveluksi Pikku Herkolla pieni suksi. Isolla Evilstöllä reki 3 poroa, emu sekä strutsi. Halusi antaa mahdollisuuden näille lintuparoille myös lentää. Jos Petteri ei osaa niitä opettaa, ei osaa ketään. Aika jatkaa matkaa, Pikku Herkko hyppää pukin konttiin. Evilstö ja Pikku Herkko tuovat joulun jokaisen kotiin. Ei itkeä saa, ei meluta saa, joku voi tulla ikkunan taa. Evilstö jo matkaan käy, vaan ei Pikku Herkko näy. Nyt nimien kirjaa merkitään taas, tuuma vai kiltti ajatelkaas. Evilstö jo matkaan käy ja Pikku Herkkokin löytyy. Ei itkeä saa, ei meluta saa, joku voi tulla ikkunan taa. Evilstö jo matkaan käy, vaan ei Pikku Herkko näy. Nyt nimien kirjaa merkitään taas, tuuma vai kiltti ajatelkaas. Evilstö jo matkaan käy ja Pikku Herkkokin löytyy. Tähän loppuun mä haluaisin antaa superisot joulutoivotukset mun super tuottajalle Koksukoolle ja Ritlogille, mun toiselle tuottajalle eli hyper tuottajalle Ritlogille. Laittakaa nimi muistiin ja sitten sen jälkeen mun partnerin crime DJ Motherfucking Kotka ja sitten Töpi Eki, Stick Dog ja tietenkin Kepe the Money Man. Se on Mons Records Forever. Ja viimeisenä, mut ei tietenkään vähäisempänä, DJ Paul ja Juicy J, jotka tuotti tää. Hyvää joulua kaikille, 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 hyvää joulua kaikille.
joulua kaikille. Hyvä joulu kaikille. Hyvä joulu kaikille.